No hei! Miten teillä menee? Tämä on Robbie Grenon 21 päivää, 21 rutiinia. Tänään mä tuun näyttämään teille, miten mä valmistaudun siihen treeneihin. Niin ensimmäinen vaikea askel on se, että tulee ylipäätänsä salille. Se voi olla monelle ratkaiseva juttu, että miten mä pääsen sinne salille ja silloin yleensä sun aivot tulee kertomaan sinulle 1000 syytä, minkä takia sä et tulisit salille. Se voi olla, että sulla on siellä pitää olla joku lapsivahti tai mun pitää miettiä, että miten mä pääsen sinne, missä mä laitan mun auto parkkiin. Ehkä mun pitää respassa puhua jonkun kanssa. Oi vitsi, että siellä mun pitää mennä suihkuun ja pitää vaihtaa vaatteet. Kaikki tämmöiset jutut voi olla siinä esteenä. Niin muistakaa, että se ensimmäinen askel on aina se, että sä tuut salille. Niin silloin voi olla hyvä, että sä teet siitäkin rutiini, että vaikka sä et edes treenaa siinä päivänä, niin meet vaan salille ja teet siitä rutiini, että sä pääset sinne salille. Toinen neuvo, mitä annan teille tänään, on se, että tehkää teidän kardio ensin. Noin 5-10 minuuttia kannattaa lämmittää kroppa tekemällä jotain, missä on vähemmän painoa. Esimerkiksi sä juokset tai kävelet tai sitten käytät sun polkupyörää tai voit soutaa tai jotain semmoista, missä sä saat vähän se pulssi nousemaan ja pääset niinku paremmin vauhtiin sinne treenissä. Sun kroppa on niinku valmis siihen itse treeniin. Sen jälkeen toinen juttu, mitä me tehdään, niin on venyttelyä ja silloin sä haluat venyttää. Alkulemmittelyn jälkeen niin halutaan venyttää. Ja silloin halutaan venyttää niitä niveliä eikä niitä lihaksia. Ja tää on semmonen, mikä tosi vähän tietää, että pitää olla valmiina myöskin niin kuin se liikkuvuuden kannalta. Niin aina kun mä teen kyykkyä, niin mä esimerkiksi tykkään istua tämmöisessä asennossa ja mä saan tässä niin kuin nyt hyvin mun nivelet venytettyä. Tällä tavalla. Niin kuin näette, niin mun kantapäät haluaa tulla ylös siitä ja tässä ei ole mitään muita keinoja kuin se, että venyttää niitä. Se voi venyttää ja sivusuunnissa tehdä. Niin kroppahan pitää olla valmis siihen, mitä sä tulet tekemään. Ja jos sä et pääse alas sinne kyykkyyn, niin ihan turha niinku, yrittää sit tehdä. Et me halutaan päästä syvään kyykkyyn, me halutaan päästä niinku, hyvin tekemään. Niin silloin pitää olla valmiina siihen. Niin ensimmäinen yleensä lämmittelen sitten. Ja tätä mä teen, vaikka mä tuun tekemään yläkroppaa, niin kuitenkin mä aina venytän vähän muita niveliä, koska mä oon tosi jäykkä ihminen ja jos mä en tee joka päivä näitä juttuja, niin sitten siitä ei tule mitään. Tosi tärkeää toi. Sitten jos me halutaan maastavetoa tehdä. Kyykyssä tärkeää on aina se, että me saadaan niitä nilkkoja valmiita siihen tekemiseen. Maastavedossa sitten on tärkein se, että me voidaan meidän lantio taivuttaa. Ja niin kuin huomaatte, niin tässä on myöskin tosi jäykkä. Ja tässä me halutaan työntää meidän napaa kohti jalkoja. Ja jos ette pääse näihin asentoihin, niin sitten se on aika vaikea esimerkiksi tehdä niin kuin kyykkyä tai maastavetoja ja tämmöistä niin kuin perusliikkeitä, mutta se vaatii, että meillä on se mobility, meillä on se
liikkuvuus ja voima siinä, että me voidaan tehdä niitä ylipäätään. Niin aina jos mä oon tekemässä maastavetoja, niin silloin mä venyttelen myöskin mun posterior chain, eli mun takapuoli. Hyvä. Tää on semmoinen liike, mitä mä aina teen ennen kuin mä lähden tekemään, koska mä haluaisin joskus päästä splittiin ja tää on ainut keino päästä se, että tekee. Ja jossain vaiheessa mä tuun tekee kokonainen splitin. Joku varmaan miettii, että minkä takia mulla on nää boset korvissa, ja se on sen takia, että aina kun mä valmistaudun siihen treeneihin, niin mä kuuntelen jotain motivoivaa, että esimerkiksi joku Arnold Schwarzenegger tai sitten Greg Plittiä tai joku motivational speech, että mä pääsen niinku siihen fighting spiritiin ja mä oon sillä tavalla myöskin valmis siihen treeneihin. Okei, olkapäät on semmosia, että tosi monella on ongelmia se etuolkapään kanssa, ja se voi johtua siitä, että se teidän selkä on alkanut tulla tällä tavalla eteenpäin ja teidän olkapäät tulee eteenpäin, niin se mitä me halutaan tehdä on sitten se, että me saadaan se yläselkä suoraksi. Tää on yksi keino siihen. Ja myöskin me halutaan liikkuvuutta siihen selkäpuoleen. Ja näitä liikkeitä on monta, mitä voi tehdä, mutta sä et voi tehdä mitään juttuja täällä pään yli, jos sä et ole valmis siihen. Ja sen takia niin kannattaa tehdä semmoisia liikkeitä siellä pään yli. Tämmösiä mä aina teen. Sitten jos mä oon tekemässä jotain liikkeitä täällä etupuolella, niin sitten mä aina myöskin lämmitän siellä se takapuoli, että me saadaan niinku auettu tää rintapuoli, ettei tule loukkaantumisia siinä. Niin se on semmonen tosi tärkeä muistaa, että aina lämmittää myöskin se takapuoli, että me saadaan auki tää etupuoli. Ja tää on tosi monella tää vaihe, niin me halutaan saada lihakset sinne takapuolelle, posterior chain, niin, että ne on vahvempia siellä takapuolella, että voidaan sitten tehdä näitä työntöjä, ettei tule loukkaantumisia olkapäille ja näin poispäin. What the fuck? No hei! Voitko aloittaa kertomalla, että mikä sun nimi on? Miranda. Hei Miranda. Hei. Mikä on sun top-vinkit treenien valmistautumiseen? No mä pyöräilen ensin ja sitten mä teen pienimmillä painoilla. Tänään mulla on esimerkiksi vatsapäivä, niin mä ensin aloitan tekemään pienimmillä painoilla ennen kuin mä sit siirryn isompiin. Okei, ja seuraavaksi me tullaan näyttää, että mitkä treenit sä teet ja me filmataan sitä. Ja. Hejdå!